Ne on kaikki spurkuja ja luusereita. Ei kukaan oleta, että ne työllistyy. Noin me ei voida puhua täällä, Pasi. Mut se on totta. Anteeksi, onks tää jono tosiaan näin pitkä? Kyllä se on. Eikö sano nimi vaan? Olis mulla vaihtoehtoja. Nyt sun aikas loppu. Sun pitää mennä. Limakalvot, nää ei vaan tokene. Se on tää sisäilma. Ovetta. Eihän tää auta mitään. Ja kaikki menee vaan pahemmaksi. Anneli, mä en pysty tähän enää. Mä en ihan saa kiinni. Sulta hyppäs sitten asiantuntija katolta. Pidä itses kasassa. Näytetään niille, että systeemi toimii. Sä oot kurssittanut 2000 työtöntä, mutta olemattomien firmojen kautta. Rikolliset pesee rahansa. Mitä se minusta tahtoo? Mä oon palveluesimies. Kyllä se jotain haluaa, jos se tuli. Auta minua! Virkamiehen kunnia! Hänen tässä omassa jotenkin idistä. Oli joku yhteinen ideologia. Sulla, mulla, tällä yhteiskunnalla. Meidän pitäisi tehdä jotain. Lähtekää barrikaadeille! Hyvä! Mä oon tehnyt töitä kuin hullu. Ja kaikki vaan sun rikoksen peittämiseksi.